Haluatteko osallistua ruokakolmioon? Kyllä, kyllä. Kyllä, mikä teidän nimi on? Enni. Okei, mä oon Niko. Tervetuloa ruokakolmioon. Voit tulla tänne ekalle askelmalle. Siis, mä annan teidän lempiruoka 1 minuutissa. Ja niin, tähän tulee alkutuntari. Kiristäkää solmio, täältä tulee ruokakolmio. No niin. Onko se lämmin ruoka? On. Onko se joku... Onko siellä jotain lihaa? No, käytännössä. Käytännössä. Onko siellä jotain... leipää tai semmoista... Tiedätkö? Okei. Onko siellä kasviksia? Ei oo. Onko se jotain kebab-lihaa? Ei. Onko se kanaa? Ei. Kalaa? Joo. Onko se lohikiikko? Ei. Onko se keitto? Ei. Onko se vaan niinku lohi? Ei. Okei, se on niinku ihan niinku ruoka. Ja sillä on oma nimi. Joo. Okei. Joku... onko siellä muuta kuin se kalaa? On. Onko siellä jotain riisukettu? No joo. Perunaa? Kun mä joudun Riisua? Ei. Mitä? Jotain... Se oikein loppui. Jotain... Ja aika. Joo, valitettavasti mä en saanut. No voitte kertoa, että mitä se salaisuus? Se oli konnikalapasta. Okei, kiitos. Mitä pitää tehdä? Mitä pitää tehdä? Seuraava ruokakolmio. Joo. Kyllä.